No niin, HJK:n laitohyökkääjä Sebastian Sorsa. Valitetaan ensinnäkin, että todennäköisesti värit puuttuvat lähetyksestä, mutta ei se mitään. Mennään eteenpäin. Aloitetaan puhumaan ottelusta. HJK johtaa ensimmäisen ottelun jälkeen 3-0. Varmaan kaikkien mielessä on kysymys, että riittääkö se vai mitä HJK, miten HJK on asennoitunut ottelu? No joo, se on johtoasema, että tämä on niinku ikään kuin toinen puoliaika alkamassa ja asennoidutaan sen mukaan, että mikä ei ole varmaa ennen kuin on niinku viimeiset minuutit ohi. Ja mä luulen, että me ruvetaan valmistautumaan tähän peliin ihan samalla kuin jokaiseen muuhunkin peliin, että lähdetään kotikentällä hakemaan voittoa ja saadaan se oma peli toimii. Jos muistellaan vuoden takaa Hoikoon ja Ekranasin välistä ottelua, siinä varsinkin kotiyleisön tuki oli melkoisen suurta ja HJK siitä eteni sitten jatkoon. Minkälainen merkitys kotiyleisöllä on näissä, nimenomaan näissä euro-otteluissa? No se on tosi merkittävää, että nämä pelit on aivan eri maailmasta niin kuin koti- ja vieraskentällä. Kun me saadaan kotikentän tuki niin se on, ja kotiyleisön tuki, niin se on aivan ehdoton ase. Siinä me saadaan oma hyvä vire päälle ja peli kulkee sen takia, että saadaan sitä yleisö tukea. Kyllä mä näen, että se on tosi merkittävä. Nosta vielä jokin mielenkiintoinen pointti tämän illan ottelusta. No varmaan meidän oma syöttöpeli pitää olla tänään parempaa kuin viime pelissä. Tämä kenttä mahdollistaa sen, että tässä pystyy pelaamaan ja Bangor pelasi tosi suoraviivaisesti vieraissa ja mekin vähän niin kuin mentiin siihen mukaan. Mä luulen, että me saadaan se oma syöttöpeli ja ne omat kuviot käyntiin ihan eri tavalla tänään, niin se voi olla semmoinen mielenkiintoinen asia. Hyvä, kiitos Seba. Kiitos.
10-0 on mahdollista tulla myös ensi keskiviikkona.